Bö, Aulin koeajopäivän eli auto- ja liikennetoimittajien kevään koeajopäivän koeajot jatkuu. Tällä kertaa koeajossa on BMW iX2. Huolehittaa yhdessä vakuutusturva sille mallille, että voitte nukkua yönne rauhassa ja että laskunmaksupäivänä ei hirvitä. Mene sivulle pohjantahti.fi/Keski-Suomi. Tää tuli mulle vähän niinku puskista suorastaan tää auto. Mä oon nyt sit ollut vähän pimennossa BMWn osalta. Viimeksi on ajanut sitä iX1 ja iX3 ja 5 ja 7 ja nyt on sitten tämä iX2 ja tämähän on nyt sitten tämmönen tietysti isompi kuin iX1, mutta selvänä erona tässä on myöskin toi perän muotoilu, eli tää on vähän tällainen viistoperäinen SUV. Mä oon aina vähän ihmetellyt näitä autoja, että pitää olla SUV, mutta silti vähän niinku kupeemainen linja tässä autossa, että hukataan sitä tavaratilaa. Mutta sitten taas toisaalta sillä saavutetaan sitten myöskin kulutusetuja, koska yleensä nämä vähän sulavalinjaisemmat korit niin kuluttaa vähemmän. Samahan on tietysti nähty myös ID4 ja ID5 ja Škoda Enyaqistakin on sitten tämä coupe-malli erikseen ja samaten Audissa. Että kyllähän tämä on niin kuin aika tyypillinen tapa tehdä autoja eurooppalaisten autonvalmistajien keskuudessa, että saadaan vähän pienillä muutoksilla taas erilaisia autoja kuluttajille. Ja eipä siinä mitään. Ne, jotka tykkää tästä, niin saa ihan mun puolesta rauhassa tykätäkin tästä korimallista. Ja nyt ensivaikutelma tästä, nyt heti vertaan tätä tietysti tuohon PYD Seal U:hun, jolla just ajoin tuossa aikaisemmin. Jos et vielä ole nähnyt sitä videoa, niin käy kattoo se. Mä ajan nyt ihan saman lenkinkin tällä. Niin sanoisin, että tässä on kyllä rengas ja alustaäänet on selvästi voimakkaammat kuin siinä Sealissä. Se oli kyllä hiljaisempi. Mutta uskoisin, että sitten tämä kaasupolkimen painallus aiheuttaa enemmän hymyä huulille kuin tuossa Sealissä, että siinä ei tapahtunut mitään. Ja täällä kyllä tuntuu olevan kyllä ihan hyvin tätä suorituskykyä. Ja nyt tämä näyttää, että tässä on koeajokulutus ollut 22 kilowattituntia sataselle, eli noin 2-3 kilowattituntia enemmän kuin siinä U-Sealissä. Sisustahan näyttää äkkiseltään mun silmään hyvin samanlaiselta kuin iX1. Ihan sama toi puhelimen teline tuossa keskikonsolissa tai puhelimien, siihen saa 2 puhelinta rinnakkain. Olisiko näytöt vähän isommat, mutta ei kuitenkaan mitenkään kovin isot, että aika pienet verrattuna nyt tuohon PYD vastaavaan. Mutta täällä on taas kivaa tällaista, samaa on ollut i7 ja taisi olla siinä i5 tällaista metallirittilää, joka on todella aitoa metallia eikä mitään kromattua muovia. Et kyllä tää on tosi hyvin samanlainen tää sisusta kuin iX1 ja sitten tuossa iX5 samoja elementtejä. Nyt on kyllä taas penkki kohdallaan. Täytyy sanoa, että kyllä nämä eurooppalaiset autot on mitoitettu eurooppalaisille ihmisille, että ei minkäänlaista ongelmaa nyt ole penkin säätöjen löytymisessä. Voisin ajatella, että jollekin tämä penkki on tosi kapea, mutta on myös niin kuin hyvä sivutuki, että on tosi napakka tässä istuskella. Ja nyt kun tässä hiljakseen ajelee tällaista 60 tietä, niin kyllähän tässä kulutus on hetkittäin aika pieni, että kyllä BMWkin on saanut tuota kulutusta varmaan parannettua tässä aikojen myötä. Keskikonsoli on siis hyvin samantyyppinen kuin iX1. Täältä löytyy ajosuunnan valitsinta ja volumesäätöä. Mutta vähän sama tätä vaivaa mun mielestä tässä look and feelissä kuin siinä iX1, eli nämä painikkeet tässä esimerkiksi, niin nämä on pikkusen tällaiset muovisen näköiset ja halvan näköiset. Samaten tässä ohjauspyörän painikkeet, niin nämä ei ole mun mielestä sellaiset ihan sitä parasta BMW-laatua, mitä nyt sitten vaikka siinä i7 nähtyy. Että tietysti jossain se pitää näkyä edullisempi ja pienempi malli, koko ja hinta. Mutta jos siinä iX1 oli takapenkille vähän nuukasti tilaa pituussuunnassa, niin tässähän on tietysti sitä vähän enemmän ja tavaratilaakin varmaan sitten löytyy litroissa enemmän. Ja ulkonäön suhteen myöskin niin perinteistä BMW iX-linjastoa tässä mennään. Siis en nyt tarkoita sitä iX, vaan iX1 ja iX5 linjaa mennään, eli maskia löytyy aika iso kokoisena ja sillain niin kuin hyvin tunnistettavissa BMWksi. No kyllä pikkusen nyt ihan kun tässä painaa kaasun pohja, niin
sellainen pieni vetäsy tonne oikealle tapahtuu välittömästi, kun kaasua painaa, että se on vähän, jopa sanoisin, outoa nyt tähän BMWn linjaan nähden. Laitetaan tuosta Sport-asento päälle. Päästään vähän kokeilemaan vielä tätä kiihtyvyyttä. Ihan vähän vaan. No nyt tää vetäisi sitten vasemmalle, eli tää on kyllä aika uraherkkä, koska tässä on pienet urat tässä tiessä, että selvästi nyt riippuen siitä, että missä reunassa uraa ollaan, niin se sitten nykäsee. Eli se vähän viittaa siihen, että ollaan nyt niinku etuvetopainotteisia tässä liikkeelle lähdössä. Katsotaan, löytyykö. No se oli se Sport-moodi päällä kyllä. Et sama vähän vaivas mun mielestä sitä iX1, että siinä oli varsinkin niillä matalaprofiilisilla renkailla, niin se oli vähän semmonen vetelevä se ohjaus, että onko tässä nyt sitten samaa perintöä. Ja nythän tuossa muilta BMW-omistajilta tullut sellaista kommenttia, että BMW ainakin i4 on hyvin herkkä rengaspaineille, että ne kannattaa olla mieluummin jopa vähän kovemmat kuin mitä valmistaja suosittelee, niin silloin sitten vetelyt saattaa loppua. Mutta nyt vertaan taas siihen iX1-kokemukseen ja ajoin sitä aika perusversiota, jossa oli hyvinkin paksut kumit ja pienet vanteet, niin se oli selvästi parempi. Siinä ei tällaista vetelyä en havainnut, eli sanoisin, että tämä on nyt kyllä näiden matalaprofiilisten renkaiden tuomaa lisäominaisuutta näköjään, että jos haluaa kivan ulkonäön, niin sitten joutuu vähän tästä ajomukavuudesta tai miellyttävyydestä sitten tinkimään. Mutta tämä koeajo on nyt taas vähän tämmönen ensipurasu, koska nyt on kyseessä vaan puoli tuntia. Mulla on aikaa koeajaa tätä autoa ja siitäkin menee näihin ulkokuvauksia ja kameran kiinnityksiin kyllä 10 minuuttia. Että tää jää niinku 20 minuuttia tää todellinen koeajoaika, niin kyllähän tää aika pintaraapasuksi jää, mutta todellakin nyt tää vetely on erittäin ärsyttävä piirre nyt ihan näinkin lyhyellä koeajolla, niin jos terävästi painaa kaasua, niin ihan tien pinnan kaltevuudesta riippuen niin lähtee vähän mihin suuntaan haluaa. Mutta se tietysti on ihan miellyttävä piirre, että tarvittaessa sitä tehoa myös riittää. Kaikkihan ei nyt ilmeisestikään tykkää tästä, että autoissa olisi paljon tehoa, vaan mieluummin otetaan sitä toimintasädettä. Ja nyt meillä on 71% täällä akkua jäljellä ja tämä näyttää, että vielä päästäisiin 258 kilometriä. Niin sehän on sitten semmoista 350 kilometrin luokkaa sitten se toimintasäde täydellä akulla. Nyt näin hyvällä kelillä. Paljon meillä on lämpötila? 8 astetta. Nyt ihan optimilämpötila vielä, mutta ollaan kuitenkin niin, aletaan lähestyä sitä optimaalista noin 25 asteen lämpötilaa. Kabiinia ei paljon tarvitse lämmitellä ja kaikki energia käytetään vaan siihen auton liikuttamiseen. Grafiikat infotainmentissa on hyvinkin samanlaiset kuin i4 ja i5 ja sikäli ei niinku mitään suuria muutoksia tapahtunut ja hyvä niin, koska selkeitä ja tyylikkäitähän nämä on, että ehkä vähän ripoteltu noita toimintoja ympäriinsä, että sillä niinku käytettävyyden kannalta voisi olla vähän helpompiakin valikkorakenteita. Mutta kaikkeen tottuu aikanaan, että sikäli ei varmasti tule ongelmia. Mutta hyvin tuntuu olevan suorituskykyä ja sporttista ajo-ominaisuutta, että valitettavasti nyt tässä ei kovin dynaamiseen ajoon pystytä näin lyhyessä ajassa keskittymään, mutta ihan miellyttävä ensipurasu kyllä tämäkin. Omalla tavallaan, jos tykkää vähän napakammasta ja tykkää vähän korkeammasta autosta, niin siinähän tämä tietysti toimii. Ja tuossa alussa, kun sanoin, että niin näistä coupe-malleista niin välitän, niin coupe-suveista, koska se tavarankuljetuskapasiteetti on sitten vähän rajallinen, mutta kyllä tykkään korkeista autoista, että sitten on helpompi kulkea autoa sisälle ja ulos. Mutta käyhän kommentoimassa, miltä sun silmään näyttää nyt BMW iX2 ja käy tykkäämässä videosta ja käy tilaamassa kanava, jos et ole vielä tilannut ja palataan tähänkin autoon kyllä varmasti vielä pidemmän koeajon merkeissä. Kyllä tämä kuitenkin ihan vaikuttaa lupaavalta. Me palataan sitten seuraavalla sähköautovideolla. Pöi pöi!